Moi kaikki, mä kerron tässä nyt säännöt, mutta älkää välttäkö mistään näistä. Eli nyt, tässä tulee nyt montaksi vaihtopetsiä on. Joo, ja eka sääntö nyt on se, että sä lähet eka. Mä en suostu muuten vaihtoon ennen kuin sä lähet eka petsin. Ja mä oon 100% luotettava. Ja niin kun sä saat tietää mun niin kun osoitteen, niin älä sitä jaa. Enkä jaa sinunkaan osoitetta. Eli siis kaikki perussäännöt. Kyllä te tiedätte. Ja jos tulee kysymyksiä, että miten joku hoituu maksimissaan, mun vastaukseen voi kestää päivä. Eli siis vastaukset tulee todella nopeasti. Ja jos haluat yksityisenä, laittakaa vaikka Insta-direktiin. Ja mun nimi on Aimu.ig. Noin vähän alle 4 päivää on aikaa tehdä se video ja lähettää se mulle yksityisenä. Ja kerro itsestäsi siinä ja tälleen näin. Kerro vaikka oma ikäsi ja harrastuksissa ja niillä paikkakunnalla sä asut. Ja mä voin kertoa sitten sullekin. Eli lähetä YouTubessa mulle video, vaihtopetsivideo yksityisenä. Ja niin. Kerro vähän itsestäsi, koska mä haluan tietää sit myyjästä kaikki. En ihan kaikesta, ei kun myyjästä, siis kun vaihtajasta kaikkea. Ja koska yms, montaks meitä vitsejä on, niin mä laitan sinne, että mä laitan siihen 1. Jos siinä ei mitään, niin se on vapaa. Ja jos siinä on vaikka varattu, niin silloin sä voit vielä laittaa sieltä vaikka 1. Niin sitten jos se vie, tai jos siinä lukee, että myyty, niin sit sä et enää voi mitään tehdä. Et se on jo niin kuin mennyt. Mutta mennään nyt niihin vaihtopetseihin. Moi! Ja tässä on nyt tää eka petsi. Ja tää on tämmönen kissa, tää on tosi söpö ja täällä on sininen magneetti. Ja seuraavaksi on sitten joku pesukarhu. En mä tiedä, joku. Mutta seuraavaksi on pingviini. Ja tää on tosi syvä. Ja joo. Tämmönen se on kumminkin. Ja siinä on kulmaa vähän kaulassa. Ja sit sillä on glitterikorvat. Se on kai tarkoitettukin, että se on glitter. Joo, se on tarkoitettu. Ja sitten tulee tämmönen marsu. Ja tälleen. Se on sininen magneetti. Siellä on poistettu tämmönen, kun tuossa on tuommoista lilaa tuossa kaulassa. Niin se on poistettu sen toisesta silmästä semmonen, kun siinä oli semmonen ihmeraita. Niin se on poistettu. Ja mitään muuta ei ole poistettu tai muokattu. Ja mun mielestä se on parempi niin. Ja sitten tulee tämmönen marsu ja tää on taas sininen magneetti. Ja sitten tulee tämmönen chinchilla. Chinchilla. Tämmönen valkoinen. Ihan perfektun kunnossa. Ja tälleen. Ja jos tässä on likaa, niin laita siihen, että 1 ja pluspesu. Ja sitten tämmönen kissa. Ja tää on tosi söpö. Ja tää on yksi parhaimmista petsistä myös, mitä tässä on. Ja sitten myös tämmönen ihana petsin. Tää on joku. Ja tässä on tommoinen magneetti ja kaikkea ja silleen. En tiedä mitä mä jäin tekemään, mutta semmonen se oli. Ja näin. Sitten seuraava koira. Ja tää on yksi myös parhaimmista petseistä, mitä tässä tulee olemaan. Ja tämmöinen. Tää on tosi ihana, että tälleen koira ja silleen. Sitten seuraavaan. Tää on joku lumikko tai joku fretti tai joku sinne päin. Ja täällä on reikä ja tää on valkoinen. Ja juu. Tämäkin on yksi parhaimmista petseistä, mitä tässä videolla on. Joo. No niin, jes. Tääkin on varmaan joku tyyli marsu ja sormi, mä teen tän niin nopeasti, koska en tiedä miksi. Mutta
mä en tiedä mitä mä Zoomailin tai no, niin ne tuolla on reikä pohjassa ja LPS ja tälleen. Kyllä. Tämmönen joku pikkujelukka, en tiedä onko se edes Marsu, mutta veikkaus. Ja sitten tämmöinen pupuli ja pupu. No kani ihan sama. Sitten siellä on tommonen magneetti ja sitten tämmönen ihan sikas siisti pupuli. Ihan sikas söpö apina. Yksi parhaimmista myös mitä mulla on tässä. Ja siinä on vähän likaa tuolla takana, mutta mua se ei oo haitannut. Ja sitten tämmönen kissa. Ja joo. Mä en tiedä mitä mä teen sillä. Mut siellä on sininen magneetti. Ja tälle. Ja sitten tämmönen katkaropu. Heinäsirkka, joka on, siellä on LBS ja reikä ja kai joku. Hei, nyt mä tiedän. Se on tää vuohi. Onko se vuohi? Ja tämmönen hylje. Hylje, kyllä. Sekin on tommonen uudenveroinen kai. Ihan sika. Söpö. Orava. Ja sitten tämmöinen pöllö. Ja tää on aika vika, eli kohta pääsette kirjoittamaan tuonne kommenttiin alas, mitä haluatte vaihtaa. Ja sitten tommoinen, joo, siinä oli se pöllö, ja mä taas näytän ton pikkun söpönälle. Sitten tämmönen yksi parhaimmista myös, koira Petsoppi. Sori tää taas hylje. 3 hyljettä tässä samassa videossa. Ja tällä on reikä ja LPS ja kaikki. Kyllä. Sitten varmaan päästään vikaan. Ei, toisiksi vikaan kai. Joo, toisiksi vikaan. Sanotaan näin. Eli tämmönen kollie. Ja silloin tuommoista hiekkaa, mutta sen saa pois. Ja mä taisin varmaan sanoa, mutta mä sanon vielä kerran. Eli kommentteihin laita vaikka, jos tää on vaikka nyt tää olisi 1, niin laita 1 plus pesu. Niin mä tiedän, että mun pitää pestä se. Juu, ja päästiinpäs ei päästy. Tää on vika. Tää on toiseksi vika siis. Eli tommonen joku kettu tai joku sommonen. Ja sillä on reikä ja se on todella ihanat silmät. Mun mielestä sanoin, että me päästiin vikaan. Jes, me päästiin vikaan. Ja sori tää vähän tässä. Ärsyttää toi suhiseen. Ja sitten tämmönen ihan sikasöpö lintu. Ja siellä on joku tommonen teksti, mutta sen saa pois. Siinä lukee jotain. En tiedä mitä. Ja sitten tässä se oli. Ja nähdään kohta uudelleen. Moi, niitä oli 28 niin näitten. Laittakaa sitten joku video ja sitten siinä voi olla useampiakin. Ja sitten mä saan valita siitä. Tähän nyt loppuun tulee semmosia, mitä mä toivon, mutta tietty muitakin saa antaa. Kyllä. Moi moi!